Hei kaikki! Joo, vilkutukset tuli vähän myöhässä, mutta ei se mitään. Kädet eivät joskus pysy mukana. Joo. Mä oon menossa mun kavereiden kanssa ulos. Aika kivaa. Ja mä oon nyt tässä valmistautumassa. Joo. Eli aloitetaan. Voisimme ensin ottaa tuon harjan tuolta noin. Ylletäänkö me siihen? Täällä on hieman kylmä, niin katso, täytyy peittoa pitää. Se on siinä. Noin. Mahtavaa. Näin harjataan hiukset. Koska ei tietenkään voi lähteä takkosilla hiuksilla. Näin. Oi, kaunista. Ihanaa harjata hiukset aina yön jälkeen. Mahtavaa. Noniin, sitten otamme pompulan ja laitamme hiukset kiinni. Noin, kaikki hiukset vaan. Hienoa. Siihen tuli erittäin kaunis ponnari. Näin. Mahtavaa. Yes. Sitten me voisimme ottaa tuon, mikäs tämä nyt olikaan, tämä kananmunan muotoinen asia. Otamme sen ja töpsöttelemme siinä. Ihan sinne huulillekin täytyy laittaa. No, vähän kutittaa. Noin. Kaunis. No niin. Hyvä, se riittää. Emme tarvitse sitä enää mihinkään. Sitten laitetaan vähän tätä, mitäs tämä olikaan? Victoria's Secret. Käännetäänkö se ympäri? No, strawberries and jump. Joo. Siitä mahtavaa. Sitä meni ihan nenään asti. Mutta joo. Sitten voimme ottaa tuon pipon tuolta. Näin. Aletaan valmistumaan loppua. Laitetaan se päähän. Noin. Mahtavaa. Sitten vielä tuo huulet täytyisi laittaa jollain. Entä niin vähän väriä saada tähän. Missä se olikaan? Siinä niin. No niin. Sitten, joo, tämä on tämä Baby Lipsi. Mikäs tämä nyt olikaan? Tämä nimi. Noin, mahtavaa. Sitähän meni erittäin paljon. No niin. Joo, nyt mä olisin valmis lähtemään. Joo, se meni sinne. Joo, mutta ei tässä muuta. Että me nähdään ensi videossa. Sois moi moi.